Tällaista on tämä metsä tässä, just tällä kohtaa, kun mä tulin tuota rannalta parikymmentä metriä tähän noita rantakalliolta. Tämä on ihmeen tasasta maastoa. Ja aika koskematonta kuusi metsää. Tästä voisin yrittää vähän kävellä tämän kamerankin kanssa. Tää on sen verran tasasta maastoa, ettei tässä nyt ehkä kompastuta. Siellä se aurinko nyt paistelee jo ihan täydeltä terältä. Joo, nyt ollaan niinku rannan suuntaan. Ja tää polku lähdetään käveleen. Mä katselen lähinnä jalkoihin ja yritän pitää tätä kameraa tässä. No niin, tässä on paha paikka. Täytyy ottaa kuvaa niistä todella kivikkoisista poluista. Täällä on mahdollisimman vaikeaksi tehty tämä liikkuminen ja se on ihan hyvä tavallaan. Mä toivonkin, ettei tänne sitten aleta tännekin ajaa maata ja tehdä tästä mitään semmoista pyörätietä. Näitä polkuja ei oikein maastopyörälläkään pysty ajaa, mitä täällä on pahimmillaan. No niin, nyt tulee pudotus. Ai. Kesti toi sairaskin jalka, ton paino oli sen varassa. Tässä välillä tuntui aika oireettomaltakin, mutta nyt on vähän mieli painuksissa, kun kyllä se tuntuu, että siellä on joku hermo nipistyksissä. Tuntuu tuossa nivustaipeessa tai sitten reiden ulkolaidassa semmoisena väsymyksenä. Lähinnä ja sitten jos tekee jonkun semmoisen äkkinäisen liikkeen, niin horjahtaa jotenkin, niin voi tuntea, kuinka se ikään kuin, mikä se nyt on sitten se selitys. Mutta tässä puhutaan, että hermo siellä on jossain puristuksessa. Joo, tää on nyt sitä vähän korkeammalta. Mä olin tuolla enempi rannalla. Tässä on vähän tämmönen ylävämpää maastoa ja tuolla on sitä Aitolahden pohjoisrantaa. Paljonko tässä nyt on? Tässähän ei vielä mennyt paljon. Mä en voi vielä vähän matkaa tässä kävellä tänne. Nyt menemme itään. Mä oon tätä polkua kyllä kulkenut paljon. Ja kaiken kaikkiaan tämä Kaupin metsä on mulle kyllä hyvin tuttu, että mä oon täällä poikasesta asti. Olen syntynyt 54, muuttanut Tampereelle kaksiviikkoisena aivan vuoden 55 alussa. Ja ehkä sanotaan, että vuodesta 60 mä oon täällä seikkailu joku vanhempien kanssa tai sitten hyvin pian myös jo itsenäisesti. Meinasin kerran eksyäkin tänne ja lähdettiin kaverin kanssa hiihtelemään vähän liian myöhään kympin latua ja ehti tulla pimeä. Äiti oli kovasti hädissään, joo, mikä on ymmärrettävää. Joo, tämmönen. Ehkä katsojankin tekisi mieli tänne polulle. Tää on aika iso kaupunki. Ehkä onko mennyt jo yli 200 000. Ihmettelen vaan, että tämähän on nyt aivan tässä keskustan tuntumassa tämmönen hyvin säilynyt metsä. Viime yönä ainakaan ollut
yhtään vastaan tulijaa täällä. Eikä nyt päiväsaikaan. Tuossa tuli yksi pariskunta kyllä tuolla aikaisemmin, mutta muuten. Ja yksi koiran ulkoiluttaja kanssa. Koira alkoi haukkua närhiä. Olisi ollut mukava saada ne närhen äänet tänne kameraan, mutta ei ollut just silloin ne käsillä. Tässä on nyt just mukavasti auringonvalosiivi löytyy tuolta kuusiston läpi tai välitse. Nyt on 5:45. Tästä voisi ehkä kohta pätkästä ja ottaa sitten taas kameran esiin, kun tulee ratkaisevasti uudenlaisia maisemia, mutta mä tein tämmöisen kokeen. Tuntuuko nyt pahalta, kun tää katkee tähän? Katkeeko kesken?